E63 Farkku AMG Mersu. Varmasti hätäinen peli. Mut onks hätäisempi kuin tää A90 Supra? Tiedä häntä, mut otetaan selvää. Tää on automaatti. Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tänään meitä hemmotellaan tummanpuhuvan perhefarkun ja rata-ajoin optimoidun japsiauton taistolla. Päivän perheautokiintiön täyttää kartanomallin E63 AMG Mersu. Ja viereiselle ladulle asettuu rata-ajoon rakennettu uuden mallin Toyota Supra. Ja tänään taas kiskotaan varttimailiin ensin lentävillä lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Käydään tähän väliin vielä kyselemässä kuulumiset päivän rattimiehiltä. Metropolin ytimestä maalaismiljööhön on saapunut kaiken kokenut herrasmies. Morjesta Kai. Terve. Mitä mies? Mitäs tässä kisaa tultiin ajaa? No niin, ja minkäs auton kanssa sitä kisaa on tultu ajamaan? Tässä on A90 Toyota Supra ja vuosimalli 2020. No niin. Tämä on niin sanotusti ensimmäinen asiakasauto Suomeen. Niin. Okei, special yksilö. Juu. Minkä verran Suprassa leipää on? No siellä on joku 450 suurin piirtein. Okei. Sillä pitää yrittää pärjää tässä suoralla. Että... Eiköhän sillä pärjätä. Tosiaan automaatti. Automaatti, kyllä. Ja suorakutoinen. Se helpottaa, kun ei tarvitse liikutella. Ei tarvitse itse keppiä veivata. Ei tarvitse. Mitäs luulet, että tässä päivän mittelössä tulee käymään? No hyvinhän siinä käy jommalle kummalle, mutta kummalle käymistä. Sehän me tiedetään vasta hetken päästä. No sitähän tänne on tullut selvittää. Mutta aina kokeilla. No näinhän se tehdään, Ei mitään, tsempit kisoihin. Ja yön mustaa Merssuu käskyttää raumalainen nuor kolli. Morjesta Kole. Morjesta. Mitä jäpykkä? Pelkkää hyvää. Ollaan saavuttu tänne näin huittisiin nähtävästi. Noniin, kaikki kondikses, loistavaa. Minkäs auton kanssa tänne huittisiin sitten on saavuttu? Tää on tämmönen S211-koppanen E63 AMG Farkku. Tämmönen perusperheauto. Kyllä vaan. Minkä verran Mersus löylyä on? Se ollaan siinä suurin piirtein 600, että vähän se pikkurustalla on tehty, että ollaan piristetty. Mitäs luulet, että perhefarkun kanssa käy Supraa vastaan? Kyllä mä sanoin, että tässä ollaan aika tiukoilla, kun Supra ei paina niin paljon ja tää painaa se melkein 2 tonnia, niin ollaan siinä hilkulla, mutta saa nähdä. Jännäks menee? Kyllä. Kyllä vaan. Ei muuta kuin hei tsempit vetoihin. Kiitos. Kuunnellaan tähän väliin vielä, että millain myllyt mylvii. Hirmuinen kapeli! Ja näiden sävelien saattelemana sitten lentävien pariin. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Katsotaan millain kundien käy. Komiasti poistu. Supra taisi hyökätä aika pirteästi tosta viivalta. Kassavedossa Supra naukaisee heti kärkeen ja kasvattaa kaulaa aina maaliviivalle asti, jossa kaulaa on noin puolikkaan rekka-autollisen verran. Ja näin ollen ensimmäinen erä suvereenisti Supralle. Jaha, eka veto painettu. Millain meni?
No joo, ihan ok. Ehkä voisi lähteä 3, kun joutuu vaihtamaan niin nopeasti heti tossa. Niin nyt tuli 2 pesäs vai? Niin, 2 oli, mutta siellä oli yli 5 tonnia jenkaa. Niin, Okei. kokeillaan 3. Noniin, Supra vissi oli ensimmäisenä No maaliviivalla. joo, kyllä se tosta aika en tiedä. Tää nyt katsoo tarkemmin peilistä, että miten, koska yleensä nuo isokoneet alkaa kyllä jauhaa, kun saadaan vähän vauhtia. Aivan. Ei mitään. Koitetaan uudestaan sit vaan. Näin tehdään. Jaha, eka veto naulattu. Millain meni? No, nyt lähdettiin automaattilootalla, niin testataan ensin seuraava manuaalilla ja katsotaan mennäänkö ohi. Okei, itse läpsitään seuraavaksi vai? Kyllä. No niin, ei mitään. Koitetaan seuraavaksi sit uudestaan. Kyllä. Kiitos. Noniin, sit vaan rattivaihteet naputellen seuraavaan erään. Komiasti kelas. Nyt näytti mahdottoman tasaiselta. En tiedä, mahtoiko läpsytteleminen auttaa. Samanlainen lopputulos. Jaa, no ei auttanut. Tokaan erään Mersu lähtee manuaalimoodilla ja tällä pelikirjalla saadaankin aika paljon tiukemmat kahakat aikaiseksi. Mut niin vaan menee tääkin erä aika selkeästi Supralle. Josko 3. vetoon saatais vielä tiukempi vääntö? Lähdetään tsekkaan. Näytti siltä, että Mersu olisi vienyt. Vaikea sanoa. Kolmannessa vedossa osat kääntyy täysin päälailleen ja Mersu ottaa voiton lähes samalla mitalla kuin Supra aikaisemmin. Mut valitettavasti tällä kertaa taisi Mersukuskin menokinttu lipsahtaa hiukan liian aikaisin suoraksi. Jaha. Ei mitään, otetaan vielä kerta, kun vähän varasti tossa Mersu, niin Okei, otetaan 3. lähtö uusiksi. Juu, otetaan se uusiksi. Niin No niin. yritetään saada ihan samaan aikaan kaikki. Siihen pyritään. Osuis, niin Olisi se aina se. Koska aika tiukalle se tulee menee. Nytkin se niittäisi vähän aikaisemmin, niin eka mä vähän saavutin, mutta sitten kun vauhti nousee, niin sit huomaa, että sitten ei enää pysty ottaa kiinni. Että Aivan. on se keskivaihe on tän sauma tän auton. Niin. Joo, no niin, eikä ja rehtiä peli tänne on tultu harrastamaan. Ei mitään. Ei mitään. Painetaan uudestaan. Jaha. Hiukan lipsahti nilkka liian aikaisin suoraksi vai? Hilka lipsahti liian aikaisin suoraksi. Nyt pitää katsoa vielä viimeinen, että lähtisikö nyt, kun nyt on touchi. No niin, nyt on touchi. Joo, hyvä homma. Ei mitään, koitetaan. Kerro sit vielä. Koitetaan. Noniin, nyt pitäisi olla molempien touchit mintis, niin otetaan 1 bonari kiskasu vielä, josko saatais molempien lähdöt synkkaan. Kyllä mahdottoman tasasto. Jos en mä ois päästänyt 3 rajoittimelle. Siinä mä jäin just sen verran, tiiätsä. Mä huomasin, siinä tuli just se muu. Just sen verran. Jos se ois pysynyt, niin ois varmaan tultu rintarinnan maaliin. Se ois ollut rintarinnan ihan täysin. Kyllä niin tasan menee, että. Ja kyllä
Kyllä vaan, nyt saatiin nappistartit aikaiseksi ja Mersun hytissä on syystäkin riemukas tunnelma, sillä AMG ottaa voiton kotiin reilun automitalla äärettömän tiukan taistelun päätteeksi. Ja hei, muistahan täräyttää kanava tilaukseen, niin saadaan jatkoskin tuotettua vastaavanlaista matskua. Nyt taisi mennä rehdisti. No meni, kun mä sanoinkin kaverille, että me oltais oltu ihan tasan maaliviivalla, jos en olisi päästänyt 3 rajoittajalla. Okei, pääs lipsahtaa sen verran. verran. Lähön jälkeen mä lyön sen automaatille, että se hoitaa. Nyt mä ajattelin, että mä vedän itse kaikki pykälät ja 3 käy. Se sanoi itsekin, että se huomasi just sen verran jarras siinä kohtaa, kun se koko ajan pysyi ihan tasassa. Okei, eli tosi tasasta oli. Se ollut niinku ihan rintarinnan muuten siinä. Okei. No niin. Mutta on se, että enemmän tulee vauhtia, sen vaikeammaksi niinku tulee saavuttaa. Että huomaa, että kyllä iso kone alkaa työntää. Että. No se on tietysti joo, mutta ei mitään. Hienosti menee. Kyllä vaan, koitetaan. Hei, millain paikalta homma toimii. Yes. Hyvä ääni. Jatketaan. No niin, nyt oli tatsi mintis. Kyllä, ja siinä oli. Ai että, eikä mitään varaslähtöäkään tällä kertaa. Ei, ihan laillisesti ohi. Rehtivoitto. Kyllä. Loistavaa. Koitetaan sit välillä paikalta, että millain se toimii. Voi. Hyvin se menee. Tähän väliin pikku Bonari-ohjelmanumero. Seriessan sponsoroima Special Printillä varustettu huppari kiitoksena osallistumisesta päivän kuskeille. Ja Seriessan palveluihin kuuluu muun muassa ajoneuvoteippaukset, graafinen suunnittelu, kyltit ja ulkomainonta ja erilaiset tekstiilipainatukset. Eli jos sun polttariporukka tai vaikka urheiluseura kaipaa bängereitä tiimipaitoja, niin kääntykää ihmeessä Seriessan puoleen. Ja näiden käänteiden jälkeen päästäänkin sitten paikaltaan vetojen pariin. Joten ei muuta kuin vehkeet viivalle ja pitoja etsimään. Valmista! Se oli vissiin mekaanisen launch controlin kanssa pikku jotain härdelliä siihen. Ei pysy pidot, ei sit jarru, ei sit mitenkään. AMG janoaa ankarasti tietä ja nytkähtelee muutaman kerran, syyllistymättä kuitenkaan varaslähtöön. Supra puolestaan ottaa optimistartin ja pyyhältää selkeään voittoon. Supra lähti tulisesta. No joo, mä teen tämmösen Amerikan kikan. Mä lähdin 2 suoraan. Okei. Kokeillaan nyt 1. Niin 1 seuraavaksi. Joo, se voisi sutia vähän enemmän, mutta pitää nyt ottaa ensimmäinen varman päälle. Niin Kyllä vaan. Sit voi kokeilla vaihtoehtoja. No niin, ei mitään. Jatketaan harjoituksia. Ei pitänyt jarrualoituksessa, ei sit yhtään. Liikaa kaasujalkaa taas. No se on liian vissi. stressaavaa. Se on vähän konstikas hakea se sweet spotti sieltä, mutta eiköhän siihenkin tatsi vielä löydy. Kyllä se löytyy. Joo. Kaikki löytyy. Kyllä vaan, koitetaan uudestaan. Eli terävin kärki otettu alta pois, sit vaan lisää klabia uuniin. Valmista! Ei tainnut ihan synkäs lähteä vekottimet. Mitä tässä kävi? Vähän varasta. Tällä kertaa Supral puolestaan lähtöviivalla hiukan häsmäkkää, jonka johdosta Toyota poistuu kumit sauhuten viivalta hiukan ennen lähtölupaa
ja näin ollen saapuu ensimmäisenä maaliviivalle. Hieman läks sutimaan! En tiedä mitäkään, mä pistin jarruun vasten, mä ajattelin yhtäkkiä se lähti kylki tonne vierelle ja työsi eteenpäin. Niin pitää ottaa uusiksi. Uusiks vaan! Hauskaa tää ei tässä. Pitäis polkea jarru ihan perkeleen syvälle. Kato, kumminkin lähtee. Ei kun uusiksi. Noniin, josko sitten olisi sättäilyt sätätty ja saatais molemmilta puhdas lähtö aikaiseksi. Valmista! Valmista! Nyt oli smoothin näköinen lähtö. Hyvää työtä, kundit. Tällä kertaa ei ylimääräistä rimpuilua lähtöviivalla esiintynyt ja molemmat sai hyvän startin aikaiseksi. Mutta yhtä kaikki, Supra oli tälläkin kertaa nopeampi ja vie tämän paikaltaan lähdön noin muutaman jäätelökioskin mitalla. Ja päivän kahakoiden vihkomerkintöihin liittyen, Supra-kuskin ihmettelyn ja tutkinnan tuloksena selvisi, että Toyotassa oli kuvauspäivänä hieman oletettua vähemmän tehoa, todellisten lukemien ollessa 400 hevosvoiman kinttailla. Mutta tästä huolimatta Supra oli tänään nopeampi ja taittoi warttimailin ajassa 12,59 sekuntia. Ja vain hieman hitaampana E63 AMG taittoi warttimailin ajassa 12,77 sekuntia. 0–100 puolestaan taittui Toyotalta aikaan 4,39 sekuntia ja Mersulta aikaan 4,62 sekuntia. Ja näillä ajoilla otetaan haltuun kakkos- ja kolmossia molemmilta taulukoilta. Vedot tuli purkkiin! Joo, ei mitään. Pitäisi näitä aina vähän harjoitella ennen vetoja, että tietäisi sen, mikä on se oikea tapa, ettei tarvitse kokeilla eri versioita. No sitä justiin. Viivalla, mutta hauskaa kun hymskutti. Ja kyllä nyt taas niin huomassa, kun peilistä seuraa, niin Merru kun saa pidot sun muuta, niin kyllä siellä vaan lähtee hiipimään. Iso kone jauhaa, ettei siinä, on se. mitään. Että jos 3 tai 2,5 ettäisi kisaa, niin kyllä heittämällä menisi hetken päästä ohi. Että no, ei kyllä se niin kuin niin, se on tietty. Painoetu kesti tässäkin tuosta paikalta. Että. No joo, onhan se. Kaikilla on omat alueensa on, niin sanotusti. Niin hieno tuntuu. Ja lystiä riitti. Juu, ja sit justiinsa se, että ei mitään, mukava kaveria. Vaikka sitä vähän jännitti, itse tietysti ajellut niin paljon kaikkea, ettei silleen jalka tärise. Että se on jonkun verran on rattia pyöritetty. Joo, niin sen takia vaan yrittää toisenkin ottaa vaan iisisti ja painaa menemään. Niin kyllä vaan. Siitä, mutta kyllä se tietää itse se, minkälainen se on ollut junnuna kanssa, kun jalka lähtee yhtäkkiä tärisee, kun sä oot tuossa polkimen päällä, kun sä odotat sitä vetoa, niin se on jännittävä homma. Että se on ihan totta. Kisa olisi superhyvä. Loistavaa. Kiitos. Jaha, vedot on paketissa. Kyllä. Mikä on fiilis Mersuratissa? Erittäin mukava. Viimeinkin pääs vedättämään. No niin, ihan oikein luvan kanssa. Aivan oikein. Joo. Mitäs niin miltä se paikaltaan lähteminen tuntui? Kyllä se nyt vaan on ihan sillä, että kyllä toi Supra sieltä paikaltaan vielä. Huomattiin ja kyllä kun jutusteltiin tuolla, että sit kun mennään siihen 100-vauhtiin, niin sit menee vaan autot ihan tasatahtiin. Niin, että pitäisi vaan pidempi suora olla vai? Aika laajalta. Kyllä vaan, mutta lystiä oli. Erittäin lystiä, kiitos tästä. No niin, ei mitään, kiitoksia vaan. Pienistä lähtöviivun vapinoista huolimatta päivän mittelöt tuli mahdottoman hyvät ja touchin löydyttyä tutkapari oli vielä todella tasainenkin. Joten ei sit muuta kuin seuraavaa jaksoa vartoomaan. Nyt vaan, se on moro!